Hei vaan hei! Tänään menen Hannalle Helsinkiin. Ja jos tää on nyt tämän videon intro, niin tervetuloa uuden videon pariin. Tää on meidän vlogi siitä, kun mä oon Hannalla. Mun kyyti tulee kohta. Ja sitten menen linja-autoasemalle ja sitten linja-autolla menen Helsinkiin. Ihan sikkakiva päästä Hannalle. Kello on siis kohta 11:30. Mun linja-auto lähtee 12 aikaa. Nyt mä vaan odottelen, että meidän ihana ystävämme Vesa tulee hakemaan mut, koska hän lupasi heittää mut sitten tonne linja-autoasemalle. Nyt on tiistai, mä oon Hannalla torstaihin asti. Lähden siis torstaina kotiin. Katsotaan mitä kivaa me keksitään sitten, kun olen siellä. Ei muuta. Lähdetään matkalle. Tästäkö? Tosi hyvä. Justin Bieberkin on täällä mukaan. Mä oon siis kateellinen tosta sun Justin Bieber-paidasta. Siinä on reikä. Tapsalla loppu peli DVD:ssä, nyt se kirjoittaa sinne jotain vihaviesteja. Ja me lakataan meidän kynsiä. Joo, tässä on mun paskanen kynsi. No wow. Kato, ihan vitu hyvä muuta. Niin on. What? Miksi se on ton muotoinen? No, koska se on haljennut tosta. Mä näytän mun kauniit kynnät. Mun toisen käden kynnät ei yhtään näin kauniit. Joo. Mä näytin rumimma. Mulla jäi korvis kiinni mun paitaa. Mä käytiin syömään sutsia. Oli ihan sairaan hyvä. Maamaskin. Niin huomenna me mennään tuohon mun lähimestään ja siinä on siis kaikkia paikkoja kanssa. Me ei nähtykään, me ei oltu siellä ravintola-osastolla ollenkaan. Mitä asiaa? Ei me puhuta sulle. Me kuvataan. Tapsa käy, mitä asiaa? Tapsalla ja Tiialla vähän sama energia. Kiva. Kauris gang. Niin, mietin, mä vaan niinku hommasin tommosen miespuolisen sut. Mun käsi puutuu niin paljon, että mä pystyn olemaan. Sun pitää vaan lopettaa. Mun pitää nyt lopettaa. Näette mun hienot eyelinerit. Mulla on ripsi ihan vinossa. Oh my god. Moikka. Morjes. Hello, hello. Miten te muuten vilkutatte ihmisille? Näin. Ai näin? Joo, eikö näin hitaasti? Mä aina vilkutan tälleen. Vilkutaanko mä sulle tälleen, kun mä tuun vastaan? Joo. Te heilutitte Tapsan kanssa mulle tänään tälleen. Huomasit sä meidät ennen kuin me huomattiin sut? Joo. Joo, koska mä olin silleen, että sä näytit siltä, että jaa, okei, ei mitään. Joo, mä olin just soittamassa sulle. Se menee jätteeseen. Mä en täällä katso teidän siivousta samalla. Sä oot oikeesti tosi kätevä siinä mielessä. Tästä teet. Otan tätä paskasta ohjelmaa. Hanna siis lataa Auditionia tonne Tapsan tietokoneelle, että me voidaan äänittää siinä, että meidän ei tarvitse istua tuon Hannan tietokoneen ääressä. Ehkä meidän täytyy äänittää tuolla mun sängyllä. Sä vihasit sitä ideaa. Niin vihasin, mutta tuolla näkyy toi sininen mun sänky. Tää on ihan vittu hieno tää video. Oikeesti? Joo, oikeesti. Me saatiin eilen siis 80 € lahjoitus. Money, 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 money. Mitä vittua, Sara? Niin Sara meni uusiin töihin ja tää on tulos siitä näköinen. Kiitos kaikille, jotka lahjoitti. Kiitos kaikille. Ja me saadaan siis ostettua mikrofonit. Meille semmoset nappimikit. Mä nukuin siis ihan sikahuonosti viime yönä. Mä en tiedä minkä. Varmaan sen takia, kun tää on uusi paikka. Mä en koskaan ollut täällä, mutta musta tuntuu, että mä oon ollut siis koko yön hereillä. En varmastikaan oo. Oon siis varmastikin nukkunut. Mutta semmoinen olo mulla oli, että mä olin koko ajan vaan hereillä ja pyörin ja kääntyylin ja vääntyylin ja kaikkea. Me syötiin äsken veneitä. Mitä ne on? Burrito. Niin. Burrito-veneitä, hei. Oh no. Semmosia. Me syöttiin semmoset. Ja sit me aletaan kohta kuvaa. Hän on läsnä. Hän on läsnä. Hänen pienessä linnassaan. Okei, onko nyt kaikki nähty? Bye! Normee. Kato, eikö sitä kuva? No kuvan tietysti. Näytä mitä sä teit äsken. No pidän tätä käsistä. Sitten on tälleen, se on Titanicin keulassa.
Sitten mä kerroin tälle, kun tän nimi on Paavo, että on eräs toinenkin Paavo. Sen nimi on Pesusieni. Tuon kanssa mä joudun tällaista olemaan. Ei laputtaa. Mä joudun tekemään nopean korjaussarjan mun meikkiin, koska kävi sillä tavalla, että mä nauroin niin paljon, että mun meikit levisi. Koska mun videot oli niin vitu hyviä. Niin. Tässä on mun toisen videon luukki. Mä ajattelin kyllä ehkä, että mä laitan mun hiukset kiinni. Niin miettikää, Paavon pitäisi pystyä laittaa pesulla. Paavon pystyy pesemään 30 asteella käsin pesussa. Paavo ei saa silittää. Eli siis kuvattiin yksi video jo, ja nyt me kuvataan ihan just toinen. Joo. Tein kahvia. Onko toi hyvää kahvia? Pikakahviksi ihan jees, mutta Okei. siis jos vertaa suoratin kahvin, niin eihän toi hyvää siihen verrattuna ollut. Siis tiedättekö mitä on käynyt taas? Mä kerron teille. Mä ostin just pompuloita normaalista, semmoisen ihan vitun ison paketin. Ja mä en tänä aamuna löytänyt yhtäkään pompulaa. En yhtäkään pompulaa. Tässä kämpässä ei ole yhtäkään pompulaa. Ja se ei ole mahdollista. Mulla oli eilen hiukset kiinni. Oho, noni. Niin kertokaa se, että miten on mahdollista, että tässä asunnossa ainoa pompula on Tiian kusinen pompula. Vittua. Varmaan ruveta siellä, sä saat muuta pompulan lainaksi. Niin. Ja ihan ilman sitä sulla ei olisi ollut pompulaa. Mulla ei olisi ollut pompula. Sitten Siis, sä rupeat haukkuu mun pompuloita kusisiksi pompuloita. hei, tiedätkö mitä muuta? Mitä mä teen tämmösen luukin? Tuo on hyvä. Tuo näyttää ihan 70s. Muistatko, kun joskus laitettiin tolleen hiukset? No mä en oo elänyt 70s. Mä en oo sentään niin vanha. Aika vanha sä kyllä oot. Otsa. Niin, tiedättekö, mä haluan jatkaa tätä pompulakeskustelua vielä sen verran, että mä meinasin siis sitoa mun hiukset kiinni mun urheiluliiveillä. Tilanne oli niin vakava. Siis mulla on tämmöiset urheiluleggingsit, jolla... Siis tää on mun tukka nyt sit on tämmönen. Tää sininen pompula sopii ihan vitu hyvin myös. Laitetaan sinne valon, niin se sopii. Mut kato, tässä oli tää keltainen. Tuo näyttää ihan oranssilta, ei se oo keltainen. Mikä tää on? Keltainen, mutta ei toi oo keltainen. Tää on oranssi tän mukaan. Tää on keltainen. Tää on oranssi. Tää on punainen. Näytä se sininen. Mutta toi sun sininen, niin se on niinku tää. Laitetaan tää. Turkuusis käy. Tässä on meidän se tuppi. Eli tuolla on meidän kamera. Tossa on meidän mikrofoni. Ja tuolla ollaan me. Tuolla noin. Joo. Mut nyt me aletaan kuvaamaan. Heippa. Hanna on tuolla. Sieltä tuli tosiaan uusi sinkku. Siis oliko sä kattelinen eilen, kun sä tulit myöhässä katsomaan meidän striimiä? Okei. Meillä oli eilen siellä hyvät menot. Ensin me juteltiin kaikkia juttuja vaan. Joo. Tää on kyllä tosi imarteleva tää valo täällä. Joo. Maitto. Näyttää siltä, että olisi hirveät silmäpussi. Me ollaan siis Gigantissa ihailemassa kaikkia hienoja juttuja. Mä hauku just Mokkamasteri. Ja mä saatoin saada vihaajia sitten itsellesi. Mikä se on? Tää on varmaan semmonen jauhaja. Aha. Niin Eli siis kahvimylly. niin. Siis mä menen näyttämään tänne nyt näitä laitteita. Mirkku kattoo tässä tämmösiä. Mirkku testasi imuritkin tuolla aikaisemmin. Mitä siinä on? Siemens. Siementäjakone. Niin, mä mietin sitä samaa kanssa. Se on se. Niin siis mä en juo kahvia, mutta mä katson YouTubessa kaikkia kahvikanavia. Nyt mä unelmoin tämmöisestä, tiedättekö, että joku päivä mä teen espresson tämmösen. Siinä on pikkukoloset. Ei perkele. Moi. Hän on lasittelusta varkolla. Mennään taukokahville.
Niin, se on se sama. Onko? On. Mä lasittelin ihan totaalisesti äsken tossa. Joo. Tämmönenkin kyllä kelpaisi. Sulla on tosi hyvin hiukset takkaa. Hei, älä nyt jaksaa. Me tultiin nyt kahvilaan kahville. Me ollaan siis tosi rankasti ikkunashoppailtu. Ja nyt me tultiin välikahville. Tässä on honeycomb latte. Tuoksu todella herkullinen. Maku todella herkullinen myös. Mikä te otitte? Tää oli latte macchiato. Tässä oli chai latte. No niin, pistäkää maistaan pikkuhiljaa. Onko hyvä? Mä aina tilaan chai lattea. Te ootte saanut kyllä ohjeet molemmat samasta paikasta. Mä taas unohdin, nyt mun hiukset näyttää. Me striimattiin äsken. Me striimattiin vaan siis tunti, koska me ollaan niin poikki. Koska me ollaan koko päivän menty tuolla kuin päättömät kanat. Niin nyt me tultiin tänne Hanna ja Tapsan sänkyyn, että me katsotaan temppareita. Katsottiin päivällä 1 jakso ja nyt me katsotaan lisää. Joo. Koska me ollaan niin pahasti jäljessä siinä. Onko sulla terveisiä tälle videolle vielä? Että huomenna varmaan nähdään seuraavan kerran. Juu, huomiseen. Hyvää yötä. MP tästä säästä. Ihan vitu hyvä fiilis. Feels good man. Joku voisi alkaa siis sponsoroimaan meitä pikkuhiljaa, kun elämä ei maistu hirveän hyvältä. Ei. Joku, tiedättekö, voisiko Skoda sponssata meitä? Niin, oh my god. Tiedätkö, jos me rakastetaan Skodaa. Niin. Vittu me rakastaan Skodaa. Meillä oli Skeida aikaisemminkin. Tai Tiialla oli, ja mulla myös. Mulla ei ajokorttia. Mutta Tiialla oli, ja me ajeltiin sillä oikeasti, sillä pääsi mihin vaan. Niin. Kaikilla autoilla ei pääse. Jep. Ja siis mua vituttaa, koska kattokaa me ollaan bussipysäkillä siis nyt, kuten näette. Ja siis toi on ihan lumessa. Toi on ihan lumessa. Fucking hell. Tultiin Heseen. Ei tultu. Ei kun vakkari. Mitä sä haluat? Ei tultu. Me ollaan nyt Hannan kanssa syöty ja nyt me mennään äänestää. Käykää äänestämässä. Nyt on ennakkoäänestys, joten ja kun me ollaan nyt täällä, meillä on tässä aikaa vielä ennen kuin mun bussi lähtee, niin mietittiin, että tässä on ihan lähellä äänestyspaikka, niin mennään sitten äänestää. Nyt niin on se hoidettu sitten pois alta. Täällä oli siis aivan hirveä lumi-inferno, kun me oltiin tuolla syömässä. Mut nyt se on onneksi, nyt täällä sataa enää vaan ihan vähän Oli lunta. myös aika villi bussimatka. Oli. Juu, koska on niin helvetisti lunta. Jep. Eiköhän meidän olisi pitänyt kävellä tuolta kampin läpi? Niin meidän olisi pitänyt kävellä täällä ulkona. No se olisi ollut tosta ovesta tohon ovelle. Niin. Se olisi ollut joku 50 metriä maks. Niin. Okei. Okay. Mut se olisi ollut hyvä mun mielestä. Harmi ettei menty. Okei. Okay. Sä oot kyllä kusinen luuska toi on. Heippa. Me ollaan siis Nide-nimisessä kirjakaupassa. Ja tää on ihan sika cool. Oho, sormi tietysti linssin edessä vainautuu. Niin on. Käytiin äänestämässä eikä ollut paljon, siis ei ollut siis jono ollenkaan. Ja se oli cool. Oli tosi nopea. Me ollaan nyt täällä Mujis. Ja mä oon siis ihan into these keittiötarvikkeet. Wow. Mut siis meidän keittiön tarvis niinku jotain, oho, no niin. Meidän keittiössä tarvis jotain niinku tämmösiä, mihin saisi laitettu vaikka leivät ja... No. Tämmösiä. Niin. Me ollaan tehty niinku 2 muuttoa ja meillä ei oo jäänyt mitään niinku näitä tarvikkeita. Ja sit täällä on myöskin näitä puikkoja. Niinku, what the hell? What do you do with this? Mut miksi mä haluun tän? Mitä täällä tehdään? En mä ottaisi kyllä tuommoista, mutta Niin. Niin. Mut nääkin on hienoja. Tiia halus lelukauppa. Onko se sun lemppari? No se on ainakin yksi mun lemppareista. Mä kävin sitä niin sääliksi, kun kaikki vaan haukkuu ja kiusasti katsoo. Tiia kattoo Pokemonin alusta asti tällä hetkellä.
Miksi sä oot noin surkea? Mä haluan tän. Okei. Paljon se maksaa? 60 €. Nonni. Haluatko mennä kattoo Legoja? Toi on hieno. Niin on. Toi avaruustyyppi. Toi junakin on hieno. Mieti, jos rakentais tämmösen junaradan. Semmosen hienon semmoiselle pöydälle ja sit siinä menisi juna ja siinä olisi kaikki. Se olisi hieno. Kyllä mä tommosen autonkin rakentais. Piano. Kato tämmönen palapeli. Expert level. Aika ruma. Täällä on näitä. 24 000 palaamme. Juu, mutta tiedätkö miten noi palapelit tulee tommoset isot? Ne tulee niinku tietyissä osissa. Joo. Niinku yleensä, että sä voit rakentaa sen tietyissä osissa. Tää on ihana mun mielestä. Niin, no se on hieno. Helsinki City Plan. Tää on taas tämmönen, minkä pystyisi laittaa seinään. Niin. Nyt me mennään Heureka-kauppaan. Tiian kanssa. Tiia tulee tuo perässä. Tiia ja mun askeltahti on niinku aivan eri. Niin on. Hanna hiihtää 3 metriä edessä. Niinku jos mä kävelen tämmöstä Tiian tahtia, niin mä siis en tiedä miten sä pääset ikinä perille ikinä minnekään. Niin, sen takia mä varmaan tykkään kävellä. Jep, totta toikin toisaalta. Tuolla se menee, Tiiaröinen. Mennään Heureka-kauppaan, mä esittelen sen Tiialle. Kävittekö katton nälkäpelin uuden? Jos kävitte, niin oliko se teistä hyvä? Heureka Show. Tää on hieno. Täällä on kaikkea tämmöstä nörttiruinaa. Tiesittekö random fakta, että kuusta ei ole kuin mustavalkoisia kuvia? Jostain syystä. Niin, sitä voidaan miettiä. Sitten menee konspiraatioteorian puolelle. Se. Aivot. Sulla on silmät. Nyt kävi kaverit sillä tavalla, että me tultiin Hannan kanssa Hesburgeriin kahville. Ja mä ostin sen kahvin tuolta automaatista. Ja mä menin tuohon kassalle, kun tossa oli tommonen, kun Heseillä on tommonen kahvijuttu tossa. Ja mä menin tuohon, että voinko mä ottaa tämän, että mulla on kahvi, että mä ottaa sen tästä. Ja toi mies sanoi, että voit ottaa. No minähän otin. Sitten vähän ajan päästä se huutaa 871, eli se mun numero. Mulla on kahvi tässä. Mun edessä jo. Ja se huusi, että 871. Sitten Hanna oli, että no pitääkö mä nyt hakea ton kahvi? Mä olin, että no kai sä käyt sitten. Ja nyt meillä on sitten täällä varastettu kahvi. Niin, ja mä en edes juo kahvia. Tehtiin vääryyttä. Millä tavalla? Me joudutaan helvettiin. Koittakaa. Me varastettiin. 2,30. Nyt meillä on 2 kahvia. Nyt meillä on 2 kahvia. Mä tein sun reseptillä tän kahvi. Okei. Mitäs sä laitat siihen? Mä laitan siihen kahvia ja kauramaitoa. Ja nyt mä maistan sitä. Maista. Ei edes oo pahaa. Hanna ei kahvijuoja. En, mutta siis mä olin valmis sanomaan, että sä et ihan hirveetä. Mutta ei taas oo pahaa. Joo, sitä varovasti nyt, kun sä oot tommonen pärisiä. Mä en voi siis syödä Hanna pärisee. Niin. Mulla alkaa sydän hakkaa täysiä ja sitten mä menen sekaisin siitä. Mä nyt juon pari hörppyä tästä. Me käytiin niinkin kaupoissa. Me käytiin lelukaupassa, me käytiin tai tossa semmosessa lautapelikaupassa. Yes. Joo. Ja sitten me käytiin Heureka-kaupassa. Mitään ei ostettu, koska me ollaan köyhiä. Mä odotan sitä, että mä pääsen kotiin mun tietokoneelle. Mitä sä haluat pelata? Mä haluan pelata Apexia CS. Jep, niin. Ehkä CS nyt ensin, jos se Vesku tulisi meidän kanssa CS. Vesku tulee siis hakemaan mut linja-autoasemalta ja heittää kotiin. Vesku myös heitti mut sinne linja-autoasemalle, kun mä tulin tänne, joten kiitos Veskulle, kun katsot tätä videota. Arvostan todella paljon. Minä pääsin kotiin. Avasin tietokoneen ensimmäisenä tietysti, koska olen addiktoitunut tietokoneeseeni. Tällainen oli mun ja Hannan reissuvlogi, tai siis mun reissu Hannalle. Kiitos kun katsoit videon. Laita kanava tilaukseen ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moi moi!